Lisanin pikkainen potale tahti ja kuppari Liisa lähti penkin päätä sanoi kyllä se on aika mahti ja vanha kiviä, nuoret vielä riiää, mut eihän mulla ole noita lapsia. Ei kai se haittaa kun polka kerran maittaa, vaikka on harmaata hattia. Suutari Eetu kun toisella puolella hakkasi runtuva pampulla. Manta ja Jussi kun nurkata lähti velipatankin se kaatui pankolla. Kissa se hyppäsi ullin päällä poltti käpälänsä kuumassa vellissä. Liisa se sanoi, että ei ole kinkkiä kissata eikä rengissä. Polkka kun loppuu, niin Liisa loppuu, sen täytyi mennä saunalle. Ima katsastia joitakin paria, isä mänsi pialle kaulalle. Piiat kun kuulivat uutista, että pelimanni oli jo tulossa, niin pisti hirjentää, suuto sekä pientää, jopa tuli naapuria taalailla. Liisan kynsissä isäntäkin innostui, tuli saunassa sarvet kaulassa. Emännä leudi, että tuo vastuusansa housut ja silloin se alkaa kiipeä rannas vauhdissa. Ruoti mummokin nousi jo ungin päältä, vaikka ne kuolin tautissa. Kolme rivinä kun lauleli Askon polvella.